Ketä ei ahdistaisi maailman epäoikeudenmukaisuus? Ainakin minulla on monta kertaa viime aikoina uutisia katsoessa tullut semmoinen tuntu, että voi kun tulisi oikeudenmukaisuus. Että kauanko tätä epäoikeudenmukaisuutta pitää kestää? Vääryys kukoistaa, valhe ei saa palkkaansa, rikkaat rikastuu ja köyhät köyhtyy. Ja diktaattori toisensa jälkeen käyttää oman käden oikeuttaan ja vaatii milloin mitäkin maata omakseen. Ihminen kaipaa oikeudenmukaisuutta viimeistään silloin, kun se tulee omalle kohdalle, kun itse on kokenut vääryyttä. Niin kyllä silloin ajattelee, että missä on oikeudenmukaisuus, missä on oikeudenmukainen Jumala. Raamattu kertoo, että kerran kaikki vääryys, kaikki epäoikeudenmukaisuus saa rangaistuksensa ihan varmasti ja aivan oikein. Mutta entä jos se vääryys ei rajoitukaan vain minun ulkopuolelleni? Jos se tuleekin kohti, jos Raamattu tuleekin mun iholle ja vääryys onkin minussa. Siitäkin me tehdään tili varmasti kerran. Roomalaiskirjeessä tähän asti tämä ensimmäinen luku on ollut hyvin positiivinen. Siinä on Paavali on maalannut koko roomalaiskirjeen riemullisen sanoman vanhurskautuksesta. Siitä, miten se on lahjana, ei lain kautta. Pähkinänkuoressa hän maalaa koko roomalaiskirjeen tärkeimmän sanoman. Pelastus tulee uskosta uskoon. Ja nyt tässä jakeiden 17 ja 18 välissä sävy muuttuu ihan täysin. Siinä missä Jumalan vanhurskaus ilmestyy jakeessa 17 jokaiselle, joka turvaa Jeesukseen, niin siinä jakeessa 18 Jumalan viha ilmestyy. Sama sana ilmestyy kaikkea ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan. Ja tuo sana ilmestyy, on näissä molemmissa presence-muodossa, jatkuvaa tekemistä koskevassa muodossa. Eli ei niin, että se joskus vasta ilmestyy, vaan se ilmestyy kaiken aikaa, enemmän tai vähemmän. Paavali aloittaa tästä jakson, joka osoittaa, että jokainen ihminen on luonnostaan ilman Jumalan vanhurskautta syyllinen Jumalan edessä. Ja mun tekee mieli, mä usein tässä kohtaa aina näen sen, että Paavali vetää maton ensiksi pataroiden alta, sitten tavallisen kunton virtasen alta ja sitten hurskaan uskonnollisen ihmisen alta. Ja osoittaa, että kaikki ihmiset, kun on ketarallaan siellä betonilla, niin kaikki ihmiset on ilman pelastusta ja tarvitsee lahjaksi vanhurskauden. Ja Paavali on tässä niin, hän on tässä niin juurta jaksain perusteellinen, että ainakin omalla kohdalla käy aina niin, että kun lukee säännöllisesti tai alusta jae jakeelta roomalaiskirjettä, niin kyllä kolmannen luvun alussa tulee jo sen, että eikö tämä koskaan lopu. Se tulee kohti ja kohti ja kohti ja kohti koko ihmiskuntaa. Kaikki ei ole tarkoitettu minulle, mutta osa siitä on. Mennään käsitteeseen Jumalan viha. Se ei ole kauhean muodikasta. En tiedä, milloin olet viimeis kuullut raamattuopetuksen tai saarnan Jumalan vihasta. Veikkaan, että siitä on aika kauan aikaa. Mutta Paavali, kun tekee sen, niin me tällä kertaa pysähdymme tähän käsitteeseen vähän pitemmän. Sillä Jumalan viha, jae 18, ilmestyy taivaasta kaikkea ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan, niiden jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Tämä alkaa pienellä sanalla sillä. Tämä sana on vanhassa Raamatun käännöksessä ja sitä ei ole uudessa Raamatun käännöksessä eikä Jumalan Raamatun kansalle käännöksessä myöskään, vaan ihan
alkutekstissä se on, ja sillä sanalla on iso merkitys. Pieni sana, joka ei ole tässä vahingossa. Apostoli perustelee sillä logiikkaansa. Itse asiassa myös kaksi edellistä jaetta alkavat samalla sanalla. Jae 16 selittää, miksi Paavali oli niin halukas kertomaan ja jakamaan roomalaisille evankeliumia. Hän sanoo siinä, että siksi, että siinä itsessään on valtava voima synnyttää ihmisessä usko Jeesukseen. Siinä on voima, se on dynamiittia. Jae 17 alkaa myös sanalla sillä, ja siinä hän selittää sitä, miksi tämä voima ei tunne mitään inhimillisiä rajoja. Jokainen Jeesukseen uskova saa pelastua ja elää sen varassa. On hän sitten pakana tai juutalainen tai suomalainen tai ruotsalainen. Niin saa pelastua samalla tavalla. Ja jakeen 18 sillä selittää, miksi Jeesukseen uskominen ylipäätään on niin tärkeää. Ja hän vastaa siksi, että ilman uskon vanhurskautta ihminen on Jumalan vihan alla. Ja sillä sanalla sillä on valtavan iso merkitys. Mitä tarkoitetaan Jumalan vihalla? Jumalan viha on käsite, joka ei siis koskaan oikein ole muodissa. Kukaan ei haluaisi kohdata vihaista Jumalaa, vaan kiltin ja mukavan kavakaverin, jonka kanssa voi tehdä mitä vaan, ja se ei koskaan suuttu. Kyllä suuttu. Meidän aikamme kristillinen julistuskin keskittyy positiiviseen ja mukavalta tuntuvaan totuuden. Jumalaa ei haluttaisi nähdä vihaisena, koska se ahistaa, eikä sitä kukaan kestä, jos Jumala oikeasti näyttää meille vihansa. Mutta totuus on, että rakastava Jumala vihaa syntiä. Ensimmäinen asia, mitä tässä ei nyt ole kaikkea, mutta minä kolme asiaa otan esiin vihasta Raamatussa. Rakastava Jumala vihaa syntiä. Sen tähden syttyi viha, Herran viha hänen kansansa kohtaan toistuu monta kertaa Mooseksen kirjoissa. Suru ja pettymys on olennainen osa Jumalan asennetta kaikkea syntiä kohtaan. Jumala ahdistaa se, että hänen lapsensa, hänen luomansa ihmiset tekevät väärin, tekevät häntä vastaan. Jumala loi ihmisen yhteyteensä osoittaakseen huolenpitoa ja rakkauttaa meille, mutta kun ihminen käänsi selkänsä, sillä oli seurauksensa. Ihminen joutui pois Jumalan yhteydestä. Jos joku sanoo rakastamansa puolisoa, mutta ei koskaan harmistu tai loukkaannu tai suutu siitä, että se hyppää toisten miesten tai naisten kanssa. Ei suutu koskaan syrjähypyistä ja pettämisistä. Niin silloin joutuu kyllä kysymään, että onko semmoinen todellista rakkautta. Rakastaako hän oikeasti, jos ei siellä ole aitoa mustasukkaisuutta, edes yhtään. Tervettä mustasukkaisuutta. Jouko Mäkilouhiluoma teki aikoinaan laulun, jossa hän sanoo, itketkö sinäkin Jumala, kun näet, ettei rakkaasi piittaa. Tältäkö tuntuu, kun ojennat kätesi ja ihminen kintaalla viittaa? Jumala suree, Jumala itkee, Jumala ahdistaa se, että hänen luomansa ihmiset viittavat kintaalla hänelle. Mutta Jumalan viha ei silti nouse loukatusta itsetunnosta, vaan hänen oikeudenmukaisuudestaan, koska hän on pyhä Jumala, oikeudenmukainen Jumala, siksi kaikki vääryys pitää saada palkkansa. Hän ei voi sanoa, että pojat on poikia, tytöt on tyttöjä, ei se nyt mitä kaikkihan täällä vähän väärin tekee. Hän ei voi tehdä sitä, koska hän pyhyytensä edellyttää täydellistä vanhurskautta. Ja siitä nousee hänen vihansa syntiä kohtaan. Toinen käsite, mikä liittyy tähän, mitä tarkoitetaan Jumalan vihalla. Raamatussa puhutaan paljon Jumalan vihan päivästä.
Tämä käsite toistuu useamman kerran Raamatussa. Vanhassa testamentissa sillä viitataan usein Jumalan lähettämään tuhoon hänen omalle kansalleen. Esimerkiksi valitusvirsissä ja Hesekielin kirjassa on monia paikkoja tästä. Ja muiden kansojen kohdalla Sefanian kirja kirjoittaa, että vihan päivä tulee muille kansoille. Sillä tarkoitetaan sitä, että Jumala vihassaan sallii sodan tai väkevän vihollisen hävittää kokonaisia kansoja. Ja tuo häviön päivä on Jumalan vihan päivä. Sen lisäksi vanhassa testamentissa viitataan lopun ajalliseen vihan aikaan, esimerkiksi Danielin kirjassa. Uudessa testamentissa Jumalan vihan päivällä tarkoitetaan sitä tuomiota, jonka Jumala armotta antaa ihmisten pahuudelle ja synnille. Ja tämä tuomio kohdistuu ensinnäkin kokonaisvaltaisesti lopun aikana elävää ihmiskuntaa kohtaan. Ja esimerkiksi ilmestyskirja kertoo tarkemmin tuosta Jumalan vihasta, joka maanpiiriä kohtaa. Vihan päivä liittyy Jumalan tuomion päivään. Ilmestyskirjassa luemme: ja minä näin suuren valkean valtaistuimen ja sillä istuvaisen, jonka kasvoja maa ja taivas pakenivat, eikä niille sijaa löytynyt. Ja minä näin kuolleet suuret ja pienet seisomassa valtaistuimen edessä, ja kirjat avattiin, ja avattiin toinen kirja, joka on elämänkirja, ja kuolleet tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoihin oli kirjoitettu tekojensa mukaan. Roomalaiskirja 2, jakeessa 5, Paavali kirjoittaa siis seuraavassa luvussa: kovuudellasi ja sydämesi katumattomuudella sinä kartoitat päällesi vihaa vihan ja Jumalan vanhurskaan tuomion ilmestymisen päiväksi. Hyvin voimakas, erittäin voimakas kielikuva vihan päivästä, Jumalan siitä päivästä ja siitä hetkestä, kun Jumalan viha vuotaa maan päälle ja ihmiset saavat vihdoinkin sen, mitä ovat ansainneet. Sinä päivänä, kun oikeudenmukaisuus oikeasti kohtaa tämän planeetan. Jumala rakastaa luomaansa ihmiskuntaa. Syntilankemus kuitenkin veti Jumalan vihan koko ihmiskunnan päälle. Ja Jumalan oikeudenmukaisuus ei salli pyyhittävän tätä syyllisyyttä ilman rangaistusta. Siksi hän teki kaikkensa pelastaakseen ihmiskunnan omalta oikeutetulta vihaltaan. Hän tuli itse ihmiseksi ja kärsi syntiinlankemuksen rangaistuksen meidän puolestamme. Hän itse sovitti oman vihansa. Jokainen, joka turvautuu Jeesuksen sovitustyöhön, saa syntinsä anteeksi ja pelastuu. Ja jos ihminen ei kadu syntejä ja ota tuota pelastusta vastaan, hän jää Jumalan vihan alle. Tämä on Raamatun selvä opetus. Paavali korostaa, että katumattomuuden tähden tuo Jumalan viha ikään kuin kasvaa korkoa ihmisen kohdalla. Mitä enemmän ja mitä suurempaa valoa ihminen vastustaa, sitä kovempi on Jumalan rangaistus. Tämä on selvästi Raamatussa. Tämä laittaa kyllä pienelle paikalle. Sen edessä niin kuin ei kukaan voi sanoa, että no kyllä mä siitä selviän. Mitä enemmän, mitä suurempaa valoa minä vastustan, sitä kovemman rangaistuksen mä saan. Eli kyllä oikeudenmukaisuus tulee tuomiolla ja tulee kerran taivaassa ja tulee myös kadotuksessa. Sielläkin toiset joutuvat kärsimään enemmän kuin toiset. Ja taivaassa toiset saavat kirkkaamman paikan, ovat lähempänä, ja nämä kuvittelen, ovat lähempänä Jeesusta kuin toiset. Itse ajattelen, että voi kun pääsisi taivaaseen, vaikka kaukaakin saisi vilkuttaa Herralle, niin sekin olisi hyvä. Mutta kyllä siellä on paljon ihmisiä lähempänä Herraa, jos tämmöistä kuvaa käyttää kuin minä. Tähän mennessä kukaan ihminen ei ole saanut ansionsa mukaan. Ei kukaan. Ei kukaan ihminen ole saanut ansionsa mukaan. Kaikkein vähiten Jeesus. Meidän puolestamme
kuoli mies, joka ansaitsi sen kaikkein vähiten, ei antanut sitä ollenkaan. Ja hän teki sen meidän puolestamme, jotka ansaitsisimme sen kuolla. Nyt me elämme vielä armon aikaa ja sitä aikaa, kun Jumala on pitkämielinen kaiken aikaa. Kyllä Jumalalla on pitkä pinna, kun hän katsoo tätä touhua. Siis oikeasti. Helppo ajatella, että Putinia kun Jumala sietää ja muita diktaattoria sietää, mutta sitten vähän ajan kuluttua, kun se muakin sietää vielä. Jopa rakastaa. Ei Herra viivytä lupauksensa täyttämistä niin kuin muutamat pitävät sitä viivyttelemisenä, vaan hän on pitkämielinen teitä kohtaan, sillä hän ei tahdo, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulevat parannukseen. Jumala koko aika odottaa, niin kuin isoäiti tai isoisä odottaa kotona lasten soittoa ja kylän tulemista. Jumala odottaa koko aika. Kyllä se sieltä vielä tulee. Onhan siitä monta viikkoa, mutta kyllä se sieltä vielä tulee. Minäpä laitan kahvin kiekkoon. Ja Jumala odottaa ja odottaa, että uppiniskan väki tulisi Jumalan luokse. Hän on pitkämielinen kaiken aikaa. Kerran kaikki vääryys ja epäoikeudenmukaisuus saa sitten ansaitsemansa tuomio. Kolmas tapa, miten Raamatussa ainakin puhutaan Jumalan vihasta, on niin sanottu seurauksellinen viha. Täällä armon ajassa taivas näyttää suurimmassa osaksi vaikenevan inhimillisen vääryyden suhteen. Ihmiset ei saa sen mukaan, kun ne on ansainnut. Ajatellaan ketä tahansa ketkua, vaikka itseämme. Niin, ajatellaan ketä tahansa ketkua, niin ei hän joudu maksamaan täällä sen verran, kun hän ansaitsisi. Nimittäin kuolema, heti ja nyt, silmänräpäyksessä. Vaan Jumala on pitkämielinen ja antaa armon aikaa, kaiken aikaa. Synnillä ja Jumalan rakkaudesta kieltäytymisellä on kuitenkin aina ajallisia seurauksia. Vaikka ei kokonaan meitä tuhota, niin synti vaikuttaa ihmisen elämässä ajallisia seurauksia aina. Paavalin tässä käyttämä ilmestyy-sana on siis presens-muodossa, eikä esimerkiksi tulevassa aikamuodossa futuurissa. Jumalan viha ei ilmesty vasta Jumalan tuomiolla, vaan nyt jo täällä ajassa jossain määrin. Ja tämä auttaa ymmärtämään tätä Paavalin ensimmäisen luvun loppua. Synnin harjoittaminen vie ihmisen kauemmaksi Jumalasta ja vetää hänen päälleen Jumalan viha, joka näkyy hengellisenä, henkisenä ja fyysisenä turmeluksena, enemmän tai vähemmän. Mutta ei kaikessa määrässä, vielä täällä ajassa. Silti Jumala rakkaudessaan vetää ihmistä näiden seurausten kautta takaisin Jumalan luokse. Eli kun ihminen joutuu niittämään syntinsä seurauksia, niin Jumala niiden seurauksien kautta haluaa vetää ihmistä luokseen. Voi olla meidänkin elämässä ollut semmoisia aikoja, kun on tehty sitä, mitä ei pitäisi missään tapauksessa tehdä, ja siitä on tullut seurauksia meidän elämään, ja Jumala niiden seurauksien myötä on vetänyt meidät uudestaan luokseen. Paljon semmoisia tapauksia. Ja tätä Jumala haluaisi myös roomalaiskirjeessä välittää tässä ensimmäisessä luvussa. No, millaista vääryyttä vastaan tämä Jumalan viha sitten ilmestyy? Kaikkea ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Syy Jumalan vihaan on ihmisen jumalavastaisuus, ihmisen vääryys. Se on itse asiassa epämanhurskaus alkutekstissä. Ihmisen vääryys kärjistyy siinä, että Jumalan totuus, Jumalan olemassaolo, Jumalan luominen, lunastus, taivas tietoisesti kielletään. Ja sen rinnalle tuodaan oma totuus. Kyse ei ole vain hetkellisestä tai kerran tapahtuneesta vääryydestä, vaan tietoisesta ja tarkoituksellisesta toiminnasta, jossa korvataan
Jumalan totuus, sallinette sanoa Jumalan tarina, totuudellinen tarina, ihmisen omilla tarinoilla. Minä korvataan Jumalan totuus omilla valheellisilla tarinoilla. Semmoista vääryyttä vastaan Jumalan viha kerran purkautuu erityisesti. Siinä kieltäydytään tietoisesti antamasta tilaa Jumalan totuudelle. Semmoista vastaan Jumala kerran nostaa vihansa. Jumalan oikeudenmukaisuus vaatii rangaistusta tällaiselle vääryydelle. Ja yksi tämmöinen ihmisten luoma tarina on evoluutioteoria, jolla on korvattu Raamatun ilmoitus, Raamatun lainausmerkeissä tarina, Jumalasta kaiken luojana. Ja se on tehty tietoisesti, tieteen tahtoen, tarkoituksellisesti siksi, että kun ei voi ottaa vastaan Jumalaa luojana, niin pitää kehittää siihen oma tarina sattumasta ja vuosimiljoonista, jotka ovat paljon epäuskottavampia kuin Jumala luojana konsana. Ja vaikka se on paljon epäuskottavampia kuin luomisteoria, niin siihen uskotaan, koska evoluutioteoria ei edellytä moraalista vastuuta. Evoluutioteoria ei sano, että sinun pitää totella evoluutioteoria. Sinun pitää, muuten sinä joudut kadotukseen, jos et ota vastaan evoluutioteoriaa. Ei, kunhan teet, mitä teet, koska millään ei ole mitään väliä. Me ollaan vuosimiljoonien saatossa syntyneitä ja kehittyneitä ja sattuman luomia juttuja. Ja ei siitä löydy moraalia. Ja sen takia evoluutioteoria niin suosittu, vaikka suuri määrä ennen aikaisemmin evoluutioteorian uskoneita tiedemiehiä nykyään sanovat, että se ei kerta kaikkiaan pidä paikkaa. Se ei ole uskottava. Sille ei ole todisteita. Vaan että luomisteorialle on paljon enemmän todisteita, mutta ne todisteet eivät pääse esiin, koska pidetään totuutta vääryyden vallassa. Dosentti, joka uskoi luomiseen, sanoi, että hän ei voinut tunnustaa tätä luomisuskoa Suomessa Helsingin yliopistossa ennen kuin hänestä tuli dosentti, koska dosenttuuria ei voi ottaa pois. Ja sen jälkeen hän tuli kaapista esiin ja sanoi, että hän uskoo luomiseen, koska hän ei olisi koskaan ikimaailmassa saanut sitä dosenttuuria. Se on väärä totuus ja se on korvattu vuosimiljoonilla ja sattumalla. Minkälaista se on pitää totuutta vääryyden vallassa? Minä juttelin ystäväni Leif Nummelan kanssa yksi päivä tästä Raamatun tekstistä. Ja Leif sanoi, että se on vähän sama juttu, mutta mä otin sen tähän. Se on niin kuin sä istuisit Jumalan tarinan päälle estäen sen vaikutuksen ja samalla sä korvaat sen omilla tarinoilla. Sä istut sen päällä ja levität esiin oman tarinasi. Se on tietoista valheen valitsemista totuuden sijaan. Kukaan ei kiellä Jumalaa vahingossa totuudesta tietämättä, vaan tahallaan totuudesta huolimatta. Mä toistan. Kukaan ei kiellä Jumalaa vahingossa siksi, ettei tiedä totuutta, vaan tahallaan siksi, että tietää sen totuutta. Mutta ei halua ottaa sitä vastaan. Istuu sen päälle ja kehittää oman tarinan. Ja niitä tarinoita on kehitetty kauhean määrä. Toinen pääkohta tällä kertaa on yleinen ilmoitus. Tämä voi seurata siitä monista, jos haluaa, mutta pääkohdat tulee tänne seinällekin. Tämä on mielenkiintoinen asia. Koska Jumala on ilmoittanut itseensä niin, että kuka tahansa voi sen tietää. Jumala on antanut meille luomakunnassa yleisen ilmoituksen, ulkoisen ilmoituksen. Ja Paavali kirjoittaa näin. Edellisessä jakeessa sanottiin siis Jumalan viha
ilmestyy taivaasta kaikkea ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan, niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Sen tähden, että se, mikä Jumalasta voidaan tietää, on ilmeistä heidän keskuudessaan, sillä Jumala on sen heille ilmoittanut. Sillä hänen näkymätön olemuksensa, hänen iankaikkinen voimansa ja jumalallisuutensa ovat, kun niitä hänen teoissaan tarkataan, maailman luomisesta asti nähtävinä, niin ettei eivät voi millään itseänsä puolustaa. Mitä tässä sanotaan? Sanotaan, että Jumala on ilmoittanut itsensä niin, ettei kukaan voi kerran sanoa, en mä tiennyt sitä mitään. Et sä voi mua tuomita, kun et sä puhunut, ei kukaan kertonut mulle mitään. Ei, Jumala kertoi itsestään huutamalla, kuiskaamalla, maalaamalla, kaikella tavalla, miten ikinä vain ihminenkin on luomakuntaa pyrkinyt kuvaamaan. Luomakunta on meille Jumalan puhetta. Hänen olemassaolosta voidaan tietää luomakuntaa tarkkailemalla, sanoo Paavali. Jumala on ilmoittanut itsensä luonnossa. Ja siitä se paimenpojan kirkkoajatus tulee, että metsässä ollessaan on lähellä, kokee olemansa lähellä Jumalaa. Vaikkakaan metsä ja luomakunta ei koskaan kerro, että Jumalalla on poika. Mutta se kertoo muita asioita, ja ihan kohta mennään siihen. Jumalan olemassaolo on ilmeistä, kaikkien nähtävissä. Kukaan ei voi kieltää, ettei olisi voinut nähdä tätä totuutta. Asui missä vaan, milloin vaan, minkä ikäisenä tahansa. Tämä todistus on yksi niistä tuomioperusteista, joilla ihmiset tuomitaan Jumalan ikuisen vihan alle kerran viimeisellä tuomiolla, koska tämän todistuksen huomiotta jättäminen on yksi niistä syistä, joiden tähden Jumala kerran tuhoaa tämän planeetan. Jumala on ilmoittanut itsensä luomakunnassa ja ihminen sanoo kerta toisensa jälkeen, ei, en mä usko tuota, en mä usko sattumaan luonnottoon. Jopa luonto-ohjelmissa, kun niitä katsoo, niin siellä luontokin on ihan merkillinen, se on personoitu. Luontoäiti on vuosimiljoonien aikana kehittänyt tällaista ja tällaista. Eli ihminen janoaa sitä, että olisi luoja. Ja kun ei muu auta, niin tehdään luontoäidistä ja sattumasta semmoinen persona, joka kehittää ja synnyttää ja valitsee ja tekee niitä asioita, jotka Jumala on tehnyt sen sattuman puolesta kyllä jo paljon aikaisemmin. Eli tämä todistus, luomakunnan todistus, luontokirkon todistus, metsäkirkon todistus on yksi niistä perusteista, yksi syistä, joilla ihmiset tuomitaan kerran viimeisellä tuomiolla. Siellä ei voi koskaan sitten kukaan sanoa, että en minä tiedä. Oletko koskaan huokassut kauniin maiseman edessä? Jonkun on tämän täytynyt tehdä. Sä oot ollut saunassa kesämökillä ja tuut sieltä löydystä. Ja löydy kihelmöitteen sun selässä. Ja sitten sä menet siihen kuistille ja otat kokista käteen ja katsot sitä järven pintaa, kun kuikka on siellä sukentelemassa ja jossain kaukana haukkuu pari koiraa ja sumu nousee pikkuhiljaa järven pinnasta. Ja yksi ja toinen on kohdannut Jumalan tällä tavalla, että tänä täytyy olla tekijä. Tämmöinen ei voi syntyä sattumalta. Ja sitten kun on vähän lukee jotain esimerkiksi silmästä, ihmisen silmästä, niin on täydellinen mahdottomuus, että ihmisen silmä syntyy sattumalta vuosimiljoonien aikana, koska se ei voi kehittyä ilman, että se on täydellinen silmä. Tai se ei voi toimia ilman, että se on täydellinen, se ei voi kehittyä. Ja paljon tämmöisiä asioita on. Jumala on luoja. Sen luomakunta kertoo meille
Ja sen jokainen voi luontoa katsellessa. Toi on Saniaisesta kuva. Mun mielestä se puhuttelee, että mitenkä se Saniainen tietää, että miten se on kehittynyt niin, että se tekee semmoisen samanlaisen kauniin muodon kääriytyessään valmiiksi Saniaiseksi. Mitä luomakunta kertoo Jumalasta? Ensinnäkin sen, että Paavalin mukaan sen, että Jumala on luoja. Paavali sanoi tässä, kun niitä hänen teoissaan tarkataan maailman luomisesta asti nähtäviä. Eli Jumala on luonut maailman. Luomakunta huutaa tarkkailijalle, että se on Jumalan luoma. Siinä on hänen sormenjälkensä. Luonnon moninaisuus kirkastaa Jumalan moninaisuutta. Erilaisuus, rikkaus, värikkyys, mielikuvituksellisuus, harmonia, majesteettisuus. Sillä on valtava määrä erilaisia räikeitä värejä, jotka muodostaa yhdessä valtavan upean kokonaisuuden ja harmonia. Se on merkillistä. Kun me katsotaan jotain taulua seinällä, me ajatellaan, kukahan ton on tehnyt. Kun me katsomme Jumalan luontoa, meidän on pakko kysyä, että kukahan tämän on tehnyt. Me voimme päätellä, että tällä, joka tämän on tehnyt, on valtava voima luoda. Myhjästä tyhjästä. Toiseksi luomakunta kertoo, että Jumala on näkymätön. Paavalin mukaan. Kaksi tutkijaa löytää keskellä Afrikan viidakkoa siistin ja hyvän hoidetun puutarhan. Toinen sanoo, että kato millainen puutarha. Villi viidakko ympärillä. Täällä on puutarha keskellä viidakkoa. Toinen sanoo, että se on sattumalta tullut. No ei. En mä usko, että se on sattumalta tullut. Mä haluaisin nähdä sen puutarvurin, joka tämä on tehnyt. Ei siinä yhtään puutarvuria tarvita. No, jäädään kuitenkin yöksi katsomaan. Niin he yöpyvät siihen ja huomaavat seuraavana aamuna, että se puutarha on jälleen kukoistamassa. Ja siitä on leikattu ruoho just semmoiseksi parin sentin korkuiseksi. Ja toinen sanoo, no uskoiko sä nyt, että täällä on puutarhoja? No, sattumalta toi on syntynyt. No, otetaan vielä yksi yö ja seuraavana aamuna ihan sama juttu. Ja laittovat vielä niin, että laittovat semmoisia ansoja sinne, semmoisia kelloja kilkattamaan, että kun se puutarhuri tulee, niin se kompastuu niihin. Ja se herättää nämä kaksi tutkimusmatkailijaa. Ja aamulla kun herättiin, ei ollut kellot soin, mutta taas oli kukoistamassa se puutarha siinä. Ja toinen sanoi, että joko sä uskot, että ei ole puutarhuria, mutta onhan se puutarhurin pakko olla. Niin, mutta mitä eroa sillä on, että puutarhuria ei ole tai että puutarhuri on? Ja toinen sanoi, että tämä puutarha. Tämä puutarha huutaa, että on pakko olla puutarha. Ja tämän edessä me ollaan jatkuvasti, kun me katsotaan luomakunnassa luonnon kauneutta. Vaikka Jumala on näkymätön, hän on yhtä todellinen kuin se, mitä näemme, sillä näkyminen ei ole samaa kuin olla olemassa. Jumala on näkymätön täällä, mutta hän ei ole näkymätön taivaassa. Se, että joku ei usko, ellei näe Jumalaa, ei riitä perusteeksi sille, että Jumalaa ei olisi olemassa. On monia asioita, joita me emme näe, mutta jotka silti ovat olemassa. Sähkö niistä kaikkein konkreettisin. Kolmas asia, minkä luomakunta kertoo Jumalasta, on, että Jumala on iankaikkinen. Hän on ollut aina olemassa, häntä ei ole kukaan luonut, mutta hän on luonut tämän kaiken. Hän ei muutu, vaan hän pysyy ikuisesti. Luomakunnan kierto puhuu siitä, että Jumala ei muutu, vaikka tämä luomakunta muuttuu jatkuvasti, silti se pysyy samana. Täällä ajassa kaikki muuttuu ja rapistuu, mutta Jumala ja hänen tuomion perusteensa ja armahdusperusteensa eivät muutu. Eli Paavalin mukaan luomakunta puhuu Jumalan iankaikkisuudesta. Ja neljäs asia, se puhuu Jumalan kaikkivaltiudesta. Sattuma ja vuosimiljoonat eivät pysty siihen, mihin Jumala pystyy.
sattuman ja vuosimiljoonaisen kehityksen varaan rakennetut maailmansyntyteoriat eivät vastaa siihen huutoon, jolla luomakunta ylistää luojaansa. Jumalan ylivertainen järki, hänen johdonmukaisuutensa ja tarkoituksenmukaisuutensa näkyvät kaikkialla. Luomakunta huutaa suunnittelijaa. Luomakunta yleinen ilmoitus kertoo, että Jumala on olemassa. Mutta se ei kerro, että tällä Jumalalla on poika, joka on kuollut meidän puolestamme. Siihen me tarvitaan erityistä ilmoitusta, eli Raamattua. Ja Jeesusta, Kristusta, josta Raamattu puhuu. Yleinen ilmoitus on tuomioperuste, mutta ei armahdusperuste. Meidät tuomitaan tekojemme mukaan, mutta meidät armahdetaan Jeesuksen, Kristuksen tekojen mukaan. Mä sanon vielä, jos ihminen uskoo luoja Jumalan ja luomakunnan puheeseen, niin se ei vielä pelasta häntä. Mutta parhaimmillaan se voi johtaa ihmisen erityisen ilmoituksen piiriin. Mikäli me täällä ajassa emme turvaudu Jeesuksen sovitustyöhön, Jumalan erityiseen ilmoitukseen, meidät tuomitaan yleisen ilmoituksen perusteella. Sä tiesit kyllä, mutta et halunnut minun luokseni tulla. Ja vaikka kuinka uskoisimme yleisen ilmoituksia Jumalan olemassaolla, mutta emme usko Kristukseen, me emme pelastu. Luomakunnan todistuksen lisäksi yleisiä tuomioperusteita ovat muun muassa omantunnon todistus ja Jumalan puhe kansojen ja yksilöiden elämän ja elämänkohtaloiden kautta. Yleinen Jumalan todistus johtaa parhaimmillaan Jumalan etsijän erityisen ilmoituksen äärelle. Ja siitä on hyvä esimerkki Paavalin puhe Ateenan Areopaakille. Paavali astui keskelle Areopakia ja sanoi, Ateenan miehet, näin kaikesta te suuresti kunnioitatte Jumalia, hirveän määrä epäjumalia. Sillä kävellessäni ympäri ja katsellessani teidän pyhiä paikkoja, minä löysin myös alttari, johon oli kirjoitettu tuntemattomalle Jumalalle. Mitä te siis tuntemattanne palvelette, sen minä teille ilmoitan. Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaikki, mitä siinä on, ja hän, joka on taivaan ja maan Herra, ei asu käsillä tehdyssä temppelissä, eikä häntä voida ihmisten käsillä palvella, ikään kuin hän jotakin tarvitsisi. Hän, joka itse antaa kaikille elämän, hengen ja kaiken. Ja hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta asumaan kaikkea maanpiiriä ja säätänyt heille määrätyt ajat ja heidän asumisensa rajat, että he etsisivät Jumalaa, jos ehkä voisivat hänet hapuilemalla löytää, hänet, joka ei kuitenkaan ole kaukana yhdestäkään meistä. Paavali näki siellä alttarin, jolla oli valtava historia. Tuo alttarin historia liittyi Ateenan pelastumiseen Rutolta 200-300 vuotta aikaisemmin. Ja en käy tässä ajan takia sitä kertomusta lävitse, mutta se löytyy tuosta Don Richardsonin kirjasta Iankaikkisuus heidän sydämissään. Oli vain niin, että Paavali näki siellä sen alttarin ja sitten hän sanoi, tai siinä alttarissa oli tekstit tuntemattomalle Jumalalle. Ja aikoinaan, kun se alttari oli rakennettu, ei tiedetty Jumalan nimeä. Ja kysyttiin profeetalta, joka sen alttarin käski rakentaa, Epimenides nimeltään, että mikä se on tämän Jumalan nimi. Hän tuntematon Jumala. Siihen pantiin teksti tuntemattomalle Jumalalle. Ja nyt Paavali näkee siellä sen alttarin. Sanoo, että se mitä te tuntemattanne palvelette, sen minä olen tullut ilmoittamaan. Tällä Jumalalla, jota Ateenakin silloin etsi ja joka Ateenan silloin pelasti Rutolta. Tällä Jumalalla on poika, Jeesus Kristus, joka on sovittanut teidän syntit. Sinun yleinen ilmoitus ja erityinen ilmoitus ovat merkit esimerkki joka on yhdessä. Monet animistiheimot ovat tulleet uskoon 1800-luvun lopulla sen myötä, että he hapuilemalla etsivät Jumalaa ja sitten tuli lähetyssaarnaajat ja toivat sinne erityisen ilmoituksen ja he osasivat yhdistää, että se on se sama Jumala, jonka sanat meidän esi-isämme kerran söivät riisikakkujen kanssa.
monta valtavan hienoa tarinaa. On harmi, että mä en pysty niitä kaikkia tässä avaamaan, koska aika ei riitä. Mutta suosittelen tätä kirjaa, joka kirjastosta löytynee, Dom Richardson, Iankaikkisuus heidän sydämessään. Se on valtavan mielenkiintoinen kirja. Mitä siitä seuraa sitten, että yleisen ilmoituksen hylkää? Koska he vaikka ovat tunteneet Jumalan, eivät ole häntä Jumalana kunnioittaneet, eivätkä kiittäneet, vaan ovat ajatuksiltaan turhistuneet. Ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. Kehuessaan viisaita olevansa ovat tyhmiksi tulleet. Ja ovat katoamattoman Jumalan kirkkauden muuttaneet katoamaisen ihmisen ja lintujen ja nelijalkaisten ja matelevaisten kuvan kaltaiseksi. Paavalin mukaan jokainen ihminen on kuullut Jumalan yleisen ilmoituksen puheen sisimmässään. Oman tuntonsa kautta tai luomakunnan kautta. Tai maailman kohtaloiden kautta. Yksi ystävä tuli uskoon sen takia, että Tango kuningas kuoli auto-onnettomuudessa ja se veti hänet Raamatun ääreen. Ja hän tuli uskoon. Jumala puhuu tavallaan ja toisella. Jos ihminen olisi rehellinen, hän suostuisi myöntämään Jumalan olevan olemassa, mutta kun ihminen torjuu tämän yleisen ilmoituksen, se vaikuttaa hänen ajattelunsa, hänen tunne-elämäänsä ja hänen tahtoelämäänsä. Se, että ihminen kieltää Jumalan puheen, vaikuttaa edelleen hänen asenteisiinsa suhteessa Jumalan ja ajaa kauemmaksi, yhä kauemmaksi hänestä. Jumalan torjuminen Paavalin mukaan vaikuttaa ainakin seuraavaan. Sydän pimentyy. Sydämellä kuvataan Raamatussa ihmisen tahtoelämän keskusta. Se hallitsee niin ajattelua kuin tunteitakin. Niinpä ihmisen torjuessa Jumalan lankeemus tapahtuu ensin sydämessä, tahtoelämässä, ei järjessä. Ihminen ei tahdo ottaa vastaan Jumalan ilmoitusta, koska se sopii hänen omaa tahtoa vastaan. Ja siksi hän selittää omien tarinoittensa kautta, miksi Jumalaa ei voi uskoa. Ihmisen langetessa pois Jumalasta sydän lankeaa aina ensin ja ajatukset seuraa perässä ja tunteet sitten niitä. Ihminen ei usko Jeesukseen, koska hän ei tahdo uskoa. Kyse on aina sydämen tahdon valinnoista. Eli ihminen ei kiellä siksi Jumalaa, että hän ei tunne häntä, vaan siksi, ettei haluakaan tuntea häntä. Ja siihen löytyy aina monta hyvää syytä. Ja sitä rupeaa tuntuunkin siltä, että se on totta. Sydän voi pimentyä niin, että ihminen ei tahdo kuulla mitään Jumalan puhetta eikä altistua lainkaan uusille ajatuksille ja sitä kutsutaan paatumukseksi. Toinen seuraus, ensinnä sydän pimentyy. Jos ihminen ei ota vastaan sitä, mitä luomakunta karjuu meille, niin sen seurauksena, että sydän pimentyy, tahtoelämä pimentyy. Ja seuraava on seuraus, että ajatukset turhistuvat. Sana turhistua vanhahkoa kieltä tarkoittaneet, että tulevat turhanpäiväisiä. Ajatuksista tulee turhanpäiväisiä. Semmoisia, jotka eivät kanna totuutta ollenkaan. Ne on ihan sama kuin te sanoisi ollenkaan. Tai ajattelisi ollenkaan. Jumalan kieltäminen vaikuttaa ajatteluun. Jumalan etsinnässä totuuden etsimisen sijaan astuu oma vanhuskas ajattelu ja omien tarinoiden, omien epäjumalien keksiminen korvaamaan oikea Jumala. Ja tämmöinen inhimillinen puuhastelu ei ole apostolin mukaan ainoastaan turhaa, vaan se on vaarallista ihmiselle. Se vie kauemmaksi Jumalasta. Ja tämä selittää, Jumalasta vieraantuneen ihmisen ajattelua ohjaa inhimillinen logiikka, joka ei ymmärrä Jumalan logiikkaa. Oletteko tavannut semmoisia ihmisiä? Eihän tuossa mitään järkeä. Sä uskot Jeesukseen ja Jumalaa ja kolminaisuus. Eihän siinä ole mitään järkeä. Jumalasta vieraantuneen ihmisen ajattelua ohjaa inhimillinen logiikka,
joka ei ymmärrä Jumalan logiikkaa. Tämä selittää, miten on mahdollista, että älykäs ihminen on hengellisissä asioissa täysin sokea. Kuten vaikkapa Saul ennen uskoon tuloa. Hurskas mies, mutta ihan sokea. Mä tapasin aikoinaan, tutustuin hyvin kuukävelyä selostaneeseen, televisiossa selostaneen Pertti Joturiin. Hän oli Mensa-klubin jäsen ja niin älykäs mies kuin älykäs voi olla. Ja hän kun tuli uskoon, niin hän sanoi, että hänestä tuli ihan talutettava. Hän oli kuin pieni lapsi, ei hän osannut rukoilla, ei hän tiennyt mistään mitään, hän täytyy opetella kaikki. Et se älykkyys ei auttanut mua yhtään mitään, mutta sitten totta kai siellä on sitä kapasiteettia, joka osaa analysoida asioita toisella tavalla kuin tämmöinen tavallinen pulliainen, niin hänellä oli paljon annettavaa sen oman ajattelunsa takia, mutta ei älykkyys ei avaa taivaan porttia, vaan se, että ihminen tahtoo uskoa Jeesukseen. Miksi ateismi saa niin paljon tilaa tiedotusvälineissä? Siksi, koska ihmiset haluavat kuulla sellaisia tarinoita, joissa ei ole tuomitsevaa Jumalaa. Esimerkiksi luonnollisen ihmisen suhtautuminen vaikka avioliiton purkamattomuuteen tai kreationismin luomisoppiin tai aborttiin tai sijaisuhriin tai kolminaisuuteen, se menee yli hilseen. Että se on mitään järkeä. Vaikka siinä on valtavan suuri järki. Se on Jumalan viisaus takana. Kolmas asia, minkä luonto, kirkon äänen torjuminen aiheuttaa ihmisessä, paitsi että sydän pimentyy, ajatukset turhistuu, niin tulee tyhmäksi ja ymmärtämättömäksi. Paavalin mukaan. Hän ei tyydy toteamaan, että Jumalan kieltävän ihmisen ajattelu on käynyt turhanpäiväiseksi. Hän sanoo Jumalan kieltämisen tekemän ihmisen tyhmäksi. Älköön kukaan pettäkö itseään, 1.3. Jos joku teidän joukossanne luulee olevansa viisas tässä maailmassa, tulkoon hän tyhmäksi, että hänestä tulisi viisas. Sillä tämän maailman viisaus on hullutus Jumalan silmissä, sillä on kirjoitettu, hän vangitsee viisaat heidän viekkauteensa ja vielä Herra tuntee viisasti ajatukset. Hän tietää ne turhiksi. Ei se ole välttämättä viisas, joka tietää paljon. Mutta se on todella viisas, joka uskoo Jeesukseen ja pelkää Jumalaa. Herran pelko on viisauden alku ja pyhimmän tunteminen on ymmärrystä, todellista ymmärrystä. Neljäs asia, johon Jumalan puheen kieltäminen vie. Paitsi että sydän pimentyy, paitsi että ajatukset turhistuu, paitsi että tulee tyhmäksi ja ymmärtämättömäksi, niin alkaa palvella epäjumalia. Inhimillinen tyhmyys kärjistyy epäjumalien keksimisessä ja niiden palvelemisessa. Ihmisen vastaus Jumalan vihaan on uskonnot. Jumala on kuviteltava sellaiseksi, että hänet voi lepyttää, luopumatta itse vääryydestä. Maailmanhistoria tuntee tuhansia uskontoja, niissä on palveltu lähes kaikkia luomakunnan edustajia ja mielikuvituksen tuotteita. Ihminen on luonnostaan valmis tekemään millaisen tarinan tahansa, päästäkseen syyllisyydestään, paitsi nöyrtymään Jumalan edessä. Siksi maailma on täynnä uskontoja, siksi meillä on niin paljon epäjumalia. Ja tämä sama peli jatkuu kaiken aikaa, koska ihminen ei halua ottaa vastaan Jumalan puhetta luomakunnassa. Hän ajautuu kauemmaksi Jumalasta, hänestä tulee sydämeltään pimeä, ajatuksiltaan turhistunut, tyhmä ja ymmärtämätön, ei alkaa palvella ihan mielikuvituksellisia jumalia. Tekee puusta oman Jumalan ja kumartaa sitä ja sanoo, sinä olet minun Jumalani, niin kuin Jeremian kirjassa puhutaan.
Kaikella on seurauksensa. Puhuin silloin alussa siitä seurauksellisesta Jumalan vihasta, nyt mennään siihen. Jumalan ajallinen hylkääminen. Jumala hylkää täällä ajassa. Ei ainoastaan niin, että hän sallii ihmisen mennä Jumalan jumalattomuuteensa, kun ei ota vastaan totuutta, vaan niin kuin yksi julistaja sanoi, että se on vähän sama kuin ihminen valitsee oman tiensä, rupeaa melomaan kanootilla omaan suuntaansa, Jumala tuuppaa, mene sinne sitten, mene, antaa vauhtia. Semmoisesta tässä on kysymys. Tämä ei ole passiivista ajautumista, vaan Jumala aktiivisesti hylkää. Ajallisesti, ei lopullisesti vielä, mutta siihen suuntaan. Ensimmäinen hylkääminen on hylkääminen. Oho, meni liian aikaisin. Hylkääminen luonnollisiin himoihin. Sen tähden Jumala on heidän sydämensä himoissa, hylännyt saastaisuuteen, häpäisemään itse omat ruumiinsa. Nuo, jotka ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua enemmän kuin luojaa, joka on ylistetty iankaikkisesti, aamen. Eli Jumalan yleisen ilmoituksen torjuminen jättää ihmisen hänen oman ymmärryksensä varaan ja syntisyydensä valtaan, ja sen seurauksena on paitsi ymmärryksen ja ajattelun pimentyminen varsinkin uskonnollisissa ja arvomaailma-asioissa, myös moraalinen pimentyminen. Ei enää erota oikeaa ja väärää. Epäjumalien palvelemiseen liitetään Raamatussa aina seksuaalinen moraalittomuus. Minulla oli tekemistä, että mä löydän tarpeeksi kelvollisen kuvan tähän asiaan. Niin, että en tee syntiä näyttäisi sitä kuvaa. Epäjumalien palvontaan liitetään Raamatussa aina seksuaalinen moraalittomuus. Seksuaalinen hurjastelu oli ja on vääristyneen uskonnollisuuden seurausta. Väärä ihmiskuva, väärä jumalakuva johtaa ihmisen tilanneetiikan armoille, jota ohjaavat enemmän sisäiset tarpeet kuin ulkoinen ohjeisto. Huomattava, että tässä ei ole kyse Paavalin mukaan vain luonnollisesta Jumalasta luopumisen seurauksista, vaan Jumala toimii aktiivisesti semmoisen ihmisen kohdalla, joka hylkää hänen ilmoituksensa. Jumala tuuppaa siihen suuntaan, minkä ihminen valitsee. Kuitenkin kaiken aikaa Jumala haluaisi, että edes tämä asia voisi vetää sen ihmisen hänen luokseen jollakin tavalla. Ees nämä synnin seuraukset, ees se tyhmyys ja sydämen pimentyminen ja se epäjumalanpa, jospa ihminen siellä tajuaisi, että tähän on ihan hölmöä. Ja hakeutuisi Jumalan lähemmäksi Jumalaa, hänen erityisen ilmoituksensa piiriin. Jumala tässä ensimmäisessä hylkäämisessä hylkää ihmisen luonnollisten himojen valtaan harjoittamaan siveettömyyttä ja eläimellistä viettielämää. Väärä seksi häpäisee ihmistä Jumalan kuvana ja samaistaa hänet muuhun luomakuntaan. Samalla se osoittaa, että ihminen ei muista olevansa Jumalan luoma ja vastuussa luojalleen. Lähes kaikissa kulttuureissa, jotka on luopunut juutalaiskristillistä Jumalasta, on käynyt samalla tavalla. Moraalin höltyminen on tuhonnut yhteiskuntia ja imperiumeja, ja tässä mielessä meidän yhteiskuntamme seksistyminen on äärimmäisen huolestuttavaa. Myös kristillisessä seurakunnassa seurataan samoja jälkiä. Seksuaalietiikka on irrotettu Jumalan ilmoituksesta. Meidän kirkossa erityisesti ja myös muissa suunnissa. Sitä tapahtuu koko ajan enemmän. Siksi ei ole yhden tekevää, millaista ihmiskuvaa me opetamme lapsillemme. Olemmeko me Jumalan luomia vai kehittyneitä apinoita, jotka seuraa omia himoja? Lasku maksetaan meidän nuortemme kasvavana moraalisena rikkinäisyytenä ja orpoutena. Meillä on kasvamassa
teknisten jättiläisten, mutta moraalisten kääpiöiden sukupolvi, joka kyllä osaa neuvoa mummoja, baaria, miten käyttää tietokonetta ja kännykkää, mutta on täysin kykenemätön sanomaan väärälle seksille ei. Semmoinen sukupolvi on kasvamassa. Niin kauan kuin väärä seksi häiritsee ihmistä ja hänellä on tarvetta parannukseen, Jumala ei ole jättänyt häntä hänen himojensa valtaan. Jos se häiritsee, niin kuin Loottia häiritsi aikoinaan jumalaton meno, niin Jumala tekee kaikkensa vetääkseen ihmisen lähelle. Pitääkseen ihmisen lähelle. Kyllä kristitylläkin on niitä kiusauksia, että maailma vetää ja houkuttaa. Jumala haluaa kutsua lähelleen uudelleen, luottamaan häneen.